Kysymys vaan kuuluu aluksi, että se lopettaa sen viestittelyn, että haluat, että se jatkuu. Se haluaa, että se lopettaa. Aha! Niin, sit se joudut niinku näkee sitä vielä silloin tällä, joo. En mä sit vasta. Annat sä sen? Mitäs sieltä nyt on tullut? Mitä ei? Taas on viirimärkänä ja... Niin kuuntelet sä? Miten se ykkönen on? Kyllähän se, kun käydään saunassa, että saa viirimärkää, kyllähän se tapahtuu kuitenkin. Mitä sä sanoit äsken sen? Se oli ainut mikä pääsi ylös. Menikö väärät tuolta portilla? Se otti ton kortin. Joo, se otti ton kortin, meni kortin päältä. Mä en tiedä kuinka monta punaista te puhutaan. Ja myöskin missä on viimeisen